Joo, eli tämä hommahan lähti käyntiin tuolta isän puolelta, että tämä alkoi joskus silloin isällä 80-luvun jotain alkupuolta se oli ja sehän sitten minut siinä pakotti tähän touhun kanssa mukaan ja mulla ei ollut niinku mitään vaihtoehtoja niinku välttää tätä tämmöistä porukkaa, että siitä se ajatus sitten lähti itsellekin, että tää on se mun elämäntyyli ja ei tästä jutusta niin ei tästä oikein eroon pääse kovin herkästi, että tätä juttua on niinku sitä on joka paikassa. Tää on ihan arkipäivää nykyään, että Jenkeissähän tää on niin vielä isommalla tää touhu ja että kyllä tää Suomeenkin on aika kovasti jo levinnyt, että kadas tossa autotallissa kattoo vähän minkälaista tavaraa mulla täällä on, että no niin, eli täältä sitten löytyy nää mun tavarat ja voit se lähteä oikeastaan tästä ensimmäisestä. Tää on ihan tämmönen, tästä se kaikki lähti, että tässä on tää normaalis kartti. Tällä saatiin aika näppärästi se kuva niinku siirtymään ja eipä siitä oikein se enempää osaa kertoa, että tää on isän perintöjä on tämä näin ja katsotaas tuo seuraava sitten. No tämähän oli jo sitten vähän enemmän semmoista high-techia, että tää on tämmönen komposiittipiuha, että tää oli jo sitten mä omalla silloin, niin kun olin teini-ikäinen, niin silloin mä hommasin tää oli mun mielestä aika tiukkaa kamaa, että ei monella ollut vielä tämmöstä, että ja sittenhän täältähän löytyy tää ihan, tää on niinku niin HD-kamaa tää. Tässä on kullatut liittimet ja tää on niinku oikein se number one. Että tää on tosiaan, isä ei tätä kerennyt nähdä, mut se on ollut varmaan pojasta niinku tosi ylpeä, että tämmönen ratkaisu on tullut tehtyä ja tää on niinku todella hyvä.